Serkkuni on todella ilkeä. Olin juuri hänen huoneessaan ja hän haukkui minua. Onneksi sain sen kaverilleni. Hän tulee tänne. Bim bam. Ai, sieltä hän tuleekin. Moikka. Moi. Mikään ei voi enää paremmaksi muuttua. Niin, no mulla on vähän nälkä. Joo, tuu tänne. Wow. Vähäks paljon? Niinpä. Mä otan noi kaikki. Okei, ottakaa vaan. Joo.